kaasupohja. Tässäkin tämän kilven kulma, kun ajatellaan pystylinjaa kameralle kanssa. 30 asetta ulospäin tai 500 asetta sisäänpäin. Tämä on vähän turhan vaikata. Eli se pitää korjata kotossa. Pitää muuten voi jatkaa noin niin kuin miten se pitäisi kutsuille. Tämähän menee tästäkin varmaan pikkuisen taittaa. Ensikö härkö se on myös karaa?